Uni on tila, jossa elimistö elpyy ja lepää, mutta aivot työskentelee. Tänään keskustellaan siis unettomuuden ja unihäiriöiden lääkkeettömästä hoidosta. Kun mä herään yöllä näin ja se ajatus on päässä, niin joo ei mitään, kato, et sä tarvis satu nyt tätä. Nyt nukutaan, hyvää yötä. Markku, miltä kuulostaa, minkä arvosanan Satu saisi unenhuoltajana? Puhutaan sitten, että ihmisen pitäisi nukkua 8 tuntia esimerkiksi. Sehän on ihan myytti. Meillä on ihmisiä, jotka pärjää koko elämänsä alle 6 tunnin yöunella. Joku toinen tarvitsee yli 9 tuntia. Se on yksilöllistä. Mm. Jos mä oon nukkunut huonosti, mutta mä voin hyvin päivällä, niin so what? Mulla on tosi tää vaikea, kun on näyttelijän ammatissa, että se kone käy, kun 10 loppuu esitys, niin vie sen 1,5 tuntia. Mm. Jos ei ole koskaan nukkunut huonosti öitä, niin ei ole mieleltään terve. Mä nukuin tunnin kerrallaan ja se oli kyllä tosi kummallista. Voiko tuommoisesta tilanteesta ylipäätänsä selvitä ilman unilääkettä? Koska se huonosti nukkuminen tämmöisen kriisin jälkeen on parantava prosessi. Onpa mielenkiintoista. Me mitattiin sut yli 30 000 kertaa verenpaine. Täytyy myöntää, että aika kovat on paineet. Mm. Hyvä omatunto on paras tyynyn alusta. Kauheasti sanottu.